Thank you. Okei. Sieltä tuli. Kuulostiko se, Janne, sun mielestä rinnelyönniltä? Mä en kuulu mitään. Mä sanon rehellisesti. Hyvä. Tää on rinnelyönti. En mä kuulu totakaan. Oli se. Mä kuulin rinnelyönti. Mä näin. Driveri käteen. Ei tässä drivereita, eilen meni. Se oli duff. Se on peli. Joo, duffipaska. Vittu oli. Rinne. Se on rinteen äänen, mä kuulin. Se on. Se on lupa. Hienoa. Hyvää palloa. Hyvän kierroksen peli. Voitto on meitä. Hävittiin Ai samalla tää joku päivä. 14 vai? Hei! Me ei olla Voitto on enää meidän. tasoissa. Me johdetaan. Te ootte löysin 4.